No niin, hyvät naiset ja herrat, me ollaan Proton kanssa vähän kärismodis vääntelemässä meidän Borderlands loma Ykkösen. niin, ykkösestä rekkaa ja meillä on vähän hitchhikeri, joka tulla takaa mukaan ja jolla olisi testiä jolla menossa. Mikä toi bussipysäkki tässä nyt on? Ei. Ah, bensa-asema. Me voidaan ajattaa tässä aina bensa. What the fuck? Ne jäti jumi. Eks sä saa ajaa? Oota vähän. Toi sun bensa-asemassa otti meidät kiinni. Noin. Aa, mä hyppäsin ulos. Ai niin, mutta en mä voi nouklaa. Pysäätä. Sit sisään vaan, vittu. Mene nyt sisään, hyvä mies. No niin. No niin. Sit lähelle. Mä luulen, että on sun hitchhikeri vähän pukautua takaa. Kuka vai? Joo, lamppu heiluu niin vitusti. Se väliin tulee saatana hakkaa tuota bensatankkiä, kun meillä on tossa takaa. Nää tiukka kurvi. Muutenkin mua jännittää noin sun räjähdetynnyris tuo takaa. Haluatko tulla ajamaan? Vai minä vai? Voisin mä tullakin. Mut pysäytät, sit sammuttiin bussiin, et... Mikä vittu tuli? Ei rauta vittu. Mä ajettiin se hitchhiker yli. Mitäs kattu? Sälli, eikö ei menny... Ei menny rappus, ei menny alle. Ota. Mikin voi tonne katolle. Ei, mä poistin ne katon ne paskat sieltä pois. Ai joo. No, mä vaan. Noni, meppäs. Kuskin paikalla. Mä oon vähän jumissa. Pysyksikään käteen. Ei! Tästä puuttuu ratti! Niin puuttuukin. Tää on Lipponen taas ajamassa. Tosi päätö sellanen! Mm. Näkyyks sul pää? Näkyy. Mulle ei näe päätä, vaan päätön saatana. Pimehä. Ai joo. Me ruvetaan ajaa meidän hitchhikeri yli. Ei se edes mene taaksepäin! Tyy! Ei voi. Ei, sun hitchhikeri estää se. No. Mä vähän jeesaan sinu. Noni. Nope! Ei se oo se hitchhiker vielä kestää. Kamera hakkaa seinää! Tää lentää verta kyllä. Peruta. Joo, mä luulen et sun... Mitä vittua tää tapahtuu? Tos vähän mitä removeria poistetaan tuohon heijä. No niin. What is love? Baby, don't hurt me. Don't hurt me. No more. Meidän bling bling rekka. Mä en tiedä mitä tää pimeys vuonnos on. Seinä! Au. Mikä toi oli? On mä hyvä. Pakoputki paukahti. Niin teki joo. Cool. Mennään suimaan vähän välillä. Etkö se vaan mennä niinku heittää meitä sinne? En mä aja mereen tätä. Tää on hieno auto. Se hukuttais tänne. Tää on niinku meidän first stoppi vai? Joo. Wow! Tää ne mulkkaas vielä kameraa sen. Just le. Olkapäivä näkyy. Perse näkyy, kun tonne jump hiero persettää siihen kiinni. Hampaat näkyy.
Germanilla on tekarit. Mitä vittu Sampo? Ruto. Hyvät katsojat ja herrat! Sauli Niinistö! Ja Lipponen. Itsevaltioiden Sauli Niinistö. Käyn antaa lähikuva. Meidän parkkeran auton paremmin. Et varmaan, mutta... Ah, you shall not pass! Ai. Ai. Mä olin vaan, you shall not pass! Kui pelkäät, että me upotaan sen vai? Joo! Et jos mä en upota sitä, niin kyllä sä se saatana upotat. Jännitti vähän, kun tuonne ajoi vähän läheltä tota sit. Tämä jetpacki toimii. Pelataan vähän rantapalloa. Nope! siis... That does not work. Näytä korista. Kato perkele! Look at that! No. Ei tää oo koriskenttä. Koriskenttä tulee myöhemmin. Joo. Voi vittu. Ei. Mikä helvetin Aladdin matto sul tuli? Mikä tää on? Ai niin, tää on tää. I'm drowning, ei! Kellukohan tää? Nope! Nope. No kellukohan tää? Mä tiedän kyllä, mikä kelluu. Nyt vähän puka. Onko sä poistanut kamat, mitkä sä oot upottanut? Olen poistanut. Fuck! No haista vittu sit. Sä teet sen ihan väärin, anna kos mä näytän. Missä on vene? Tossa on vene. Sitten. Mä halutaan sinne tommoset. Mä otetaan kaks. Ja on hieno idea, mutta tota ei se kellu. Kyllä se kelluu, usko pois. No en. Niin. Mun usko just äsken meni. Mun usko meni just äsken. Kato nyt! Tää on meikä veneelle. Näetkö sä? Juu nään. Katso minua! Mä näen koko ajan.
Taas taat kuluu grunts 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 grunts, kun toinen vetää sipsejä naamaas. Mee. Perkele. Tein nyt mullekin se paikka. Joo joo, mä teen tästä legit boat. Samppa! Ei. Mitä? Mitä ei? Älä yhtä aja sin vete! Me ajakkaan, me olemme sivy! Okei, nyt se on... Ei, ei, älä koske siihen! Me just parkkerasit hyvin se. Noi, nyt se on parkkerattu. Selvä, ihan mitä vaan. Ei se liiku. On kyllä vähän ihmetyttää, mitä sä koetat tehdä. Mä teen sulle tämmösen legit veneen. Legit veneen. No ku mitä, eikö sä ikinä ollut tämmöses vitu pikkupurkis, missä pitää soutaa? Aa. Mä sä voi istu tommotti niinku sivuttai, saatana, se vaan mä soudan sivuttai. Niin istu sivuttaan, kato kalastaa. Mitä vittua? Mä haistan vittu sit. Ees mitään. Jatketaan matkaa. Oota nyt. Eikö oikein bussi liiku? No joo, ei. Hei, meillä on bensa muuten aika loppuvähis. Okei, no sit mä täytyy pysäytä. Ota itsellesi weapons listalta S-cars, niin... Tiedän. Mä eikä vähän korjaa sitä vielä. No niin, peruta se vähän. Joo, hyvä. Mä haluun tehdä tän legit sisääntulo. No yritä nyt ees. No jumalauta, mä voit olla... Mä en taju, kuin vaikeet on päästä yhteen bussiin. No niin. Sit käännetään ympäri vielä tästä. Tästä vai? Joo. Sä oisit voinut peruttaa kyllä tonne takset, ei siinä mitään. Peruutan sit taas. Peruutan sitten! Niin. Älä koske, älä koske! Et sais päässyt tuot ylös. Mitä? Älä. Okei. Okei, help me. Kamera jäi. Mitä vittua? Mihin sä hukkas tää kamera? No, on se kamera siellä vielä. Se tuli väpättäen takasi. Nyt se on vähän huonossa kunnossa, mä tarvitsis vähän korjata sitä. Eikä tarvi. Kato meidän bling bling valot keilu. Missä min pää on? No niin. Mä katon taaksepäin min päätä ennen, jos mä katon tuon kameraa, niin min pää näkyy. Älä vaan sano, et meet pukkeen rengas. Noi. Sä raiskaat meidän kamera. Näkiki. Älä päästä niin just rotta. Joo. Nyt tuli hieno käännös.
Nyt räjähti jotain. Nyt kusi käännös. Ai taas sinne iso halliin. Juu. Siitä eteenpäin vaan. Ei, minä pää hävis. No! Where is my head? Eteen! Hui hui! Nyt olla... Taas minä pää hävis. No niin, pysähdy. Ajo sisälle päin. Ei! Täällä voit harjoitella niin paljon ajamista kuin haluat. Ei, mikä toi on? Oi oi! Oi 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 oi! Get back in the bus! Mun mopaa autoa vahvempi tää sun bussis. Nyt on jotain pahasti vialla. Aja sitten siihen. Nyt mennään sinun karkuun. Ui saatana, mä melkein liiskaisin sut sinne. Oi! Stop the fucking bus! Oh no! Mulla on bensa loppu. Well, you're fucked. Alamäke. Tii! Savuuks se sun bussis? Ei. Eikö? Ei. Mut lähes nokkapelti vittu! Ja ovi on puoliks paskana. Pitää viedä tää meidän bussi tonne lentokentälle. Meikä auttaa. Tonne hangaari, jätetään sinne ja sit tehdään meidän... Käännä! Sun pitäis pysty kääntää! Ovi! Tai no joo, jätetään tänne ulkopuoleen se. Tohon. Ei käytetä. Arvo, me käyttää sun sen verran bensaa, että sä voit hei ajaa se tonne. Mm? Onks se mukaan ladannu? Tuu ulos bussista, sun pitäis olla se sun oma bensakanisteri ladannu. Juu. Otat se ulos, mutta annat sä ladat vähän aikaa. No niin. Halliin perutat varovasti, niin hyvä tulee. Seinääkin niin hyvin parkkeerattu. Mistä ovi on puoliksi auki? Mä en tiedä. Okay, there's something seriously wrong about this. Brota, mitä sä teit siellä? Mä tein ne mitään. Vielä. Se rikkoit sen oven. Pakko ottaa kyllä toinen pullo kola. Näin me vietetään Kärrismurissa päivää. Joo. No. Päivää! Meikä vähän skoutta alueet. Sä toi bussi nyt jäädä tonne noin, niin otetaan toi kamera pois tosta näkyvistä. Ai toi hudi. RT. Right. Okei, okay, no toi pysyy ainakin tuolla noin, mutta älä poista sitä sitten. En poista sitä. Se on meidän autovarasto.
nää koppimopot onhan vitun lujii muuten. Ajappa tämmösel. Tiedän. Kulkee muuten pikkase sitten. Nope. Ei. Fuck niggas. Fuck. Kohta kuuluu pum. Ei sentä. Äijä rylli sinne johonkin vai? Haista vittu samppaa. Eh. Vaan mä maistan. Oi oi! Voltti saatana! Vettä! Ei vittu, nyt meikä jäi vähän jumi. Meikä jäi vähän jumi tänne veden pohjalla. Help me! Mitähän? Mikki on se vedessä. Help! Mis kohtaa saat suurin piirtein? Oota vähän, tee tää klassikos. Täällä vedä fyskanil. Proton hinauspalvelu Oy. Ei kukaan ei mulle kertonut, että tässä autossa on hyppynappulake. Hyppynappula? Wait, what? Ai, väli. Ei ku G. Väli on jarru, mutta me jalaan itteni pois sen perästä. Missähän se nyt oikein hillut? Hyppynappula. Ei mulla on kessä hyppynappulaa. Kyllä se mulla ainakin tuo vedes hyppäs. Nope, mun se sanoo vaan nope. Mä ois kuollu. Et voi. Eh. Mitä hiitto, joku jonkun veret siin ruiskahti. Äijä teki vittu decoy. Niin teki. En mä tykkää tosta mun puolustusta. Ai jaa, katos tätä. Hetkonen, miksi mulla on 3D? Tää on niinku third personis kuvakulma. On mullakin third personis. Mitä vittua? Tää näyttää tyhmältä. Tulee V-stä. It's fucking awesome. Wow! Taustaan lennellään hieman. Catch me if you can! Joku ajan. Ei vittu, jota vittu tolppaa päin. Nyt sulla on vähän vaikee saada mua kiinni, kun jätkä ajaa tolppii pisi, saatana. Mä oisit kiinni sen. Meikä menee piiloon, niin et varmaan löydä. Fuck invisible wall. Näen sut. Fuck you, nigga! Vittu, mihin me nyt jäi jumiin? Ei, ei saa me vähän. Häh? Ei saas minun vähän. En varmaan ei saa. Homo. Nope. Tu meikä vetää tosta keskeyttyä tosta hyppyristä. Fuck you, nigga, meikä jo vetää pääsi ulos. Tosi hyppyri. Mutta me menen silti sit yli.
Jaa, vittu meikän katollaan tää. No eipäs nyt yskii satana pakoputkeen. Et varmaan muuten ikinä löydä mua. No en mies tiedä, se voit olla ihan missä kohtaa, niin emme rupee etsimään sinua. No voi perkele. Se et oikein ymmärrä, että pitää sitä tämmöstä järkevää välimatkaa. Se vaan lähit karkuun saman tien. Ai! Penkki tappo mut! No nyt saa ainakin löydä. Hei, tuutpas hakee mut muuten. Mistä? Spawn point. Mä avasin sen oven siitä vierestä. Se mistä on se, missä me rakennettiin silloin autoa. Täältä ylhäältä mä avasin sen oven sen sillä päältä. Niin tuut hakee mut täältä spawn pointilta. Alright. Taksi! Mä sulle taksit näytä. Mä soitan taksi. Bii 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 li li li. Direktöörin taksipalvelu. No. Tule mä noutamaan sinut hetken kuluttua. No niin, missä oot? Paras taksipalvelu ikinä. Auto räjähtää. Pum. Ei vittu. Auto heittää voltia räjähtää. Pum. Auto on sitten kuullu moottori muuten. Kui. Arvaa mitä mä kuulen vaan. Välillä ja sitten mä en kuule auton moottori. Ja mä häirittävä. Kuulostais kun me pyöritään kahden renkaan päällä ja joku ampuu meidät perseeseen. Vittu taas uhitte tosta. Run to the hills. Älä vaan sit hyppää vauhdissa ulos. Hää, I stole your car. Voi fuck nikas. Oli vain tos fading doori pois. Tää on paras vehje ikinä! Tää on kauhea vekoita hyvin. Itse protomite. Mä tulen... Oi voi vittu, älä tapa minua vielä, mä otan jonkun helikopteri ja lähden karkuun. I'm so fucked.